Tänään tullaan nyt julkistamaan se, että Julien Faubert on tullut sopimukseen FC Interin kanssa. Inter on siis solminut 1-vuotisen pelaajasopimuksen ranskalaisen Julien Faubertin kanssa. Ja Julien on urallaan myös West Hamia ja Real Madridia edustanut 33-vuotias pelaaja. Hän on edustanut viimeiseksi Skotlannin pääsarjaa Kilmarnockissa. Uransa miesten tasolla ranskalaisessa Bordeauxissa aloittanut Faubert on pelannut Ranskan pääsarjassa kaikkiaan 144 ottelua ja hän on pelannut joukkoissaan myös Mestarien liigan lohkovaiheessa. Kaudella 2007 Englannin Valioliigan West Hamiin siirtynyt Faubert pelasi joukkueensa kaikkiaan 69 Valioliigan ottelua ja 36 mestaruussarjan ottelua. Lisäksi kevään 2009 Faubert pelasi Espanjan suurseura Real Madridissa. West Hamissa vuonna 2012 lähtenyt Faubert on pelannut myös Turkin liigaa. Uudelleen Bordeauxissa ja viime vuonna myös Kilmarnockissa. Faubert on pelannut urallaan pääasiassa oikean laidan rooleissa ja keskikentän pohjalla. Le Havresta kotoisin oleva pelaaja on edustanut maajoukkuetasolla sekä Ranskaa että myöhemmin Martiniqueta, jossa hänellä on myös sukujuuria. Lämpimästi tervetuloa. Welcome Julien Faubert to FC Inter. Thank you. You've been with the team for a week now. What is your first impression? So you know, I'm just arrived, but I can feel like the team have the real quality to do something in this championship, and with the staff as well, with the vision of the staff, of the coach, see the football. It's the same vision, or I see the football. So I think it's a good. I think I made the right choice to come here. You played in clubs such as Real Madrid, West Ham and Bordeaux. How did you end up in the Inter Turku? You know, I came here especially about Ševki, because you know he's got the real ambition for this club, and I'm an ambition guy, so I don't come here to have fun and everything. I come here to win games and to have titles, because that's the way I see the football. So Ševki have the same mentality. He come here with the vision and winning mentality. So that's why I came here, and I'm happy to be here. What are your personal expectations for the seasons? I always put my expectation very high. So to play many games, and especially win many games with the team, and win some titles, cup, championship, I don't know, but I always put the highest level I can be, and that's who I am. You know, I'm a winner. I like to win, and I'm here to have the same mentality I had before. Is that what you bring to the team? If I can, yes. You know, I come. You know, I play in many countries. I play in many championship. I play in Champions League. I play national team as well. So if I can help some young player, or if I can help some players, yes, I'm here to be. You know, that's my mentality. I like to lead. I like to teach some things I learned from the past. So yeah, I'm here to be like that. Julien, Finnish Cup starts already next week. Are you ready to play? Yes, I'm ready to play. You know, I was working before I came here, so I was fit, not fit like I used to be, but you know, I was good. You know, I look after my weight. I look after everything I've done in life. So maybe, you know, at 33 you have to be careful. So you know, I'll be careful about everything. I do yoga, and yes, I'll be ready to play. And you know, Finnish League inclusive 33 matches, quite short time. Are you prepared for that? Of course, you know, I play in championship in England. We play every 3 days. Or even when I play in France, when I play Champions League, we play every 3 days as well. So I know how to deal with that. I know how to look after myself, and that's no problem. You know, I don't start football yesterday, so I know what I have to do. And how much you know about the Finnish League? You know, in French we know Helsinki, and but we know it's quite like I learned from France, so it's a hard league. You know,
it's really like not similar from the championship, but a little bit. You know, it's really physical league, and that's what I know. You know, I'm here to learn as well. But you know, football is football. It's international, so you can have some different part of football, but the main thing is to win games. I agree. Thank you, Julian. Sevki. Julian on pelannut muun muassa Real Madridissa, Valioliigassa ja Mestarien liigan lohkovaiheessa. Miltä tuntuu saada tällaisella taustalla oleva pelaaja nyt joukkueeseen? No totta kai erittäin tyytyväinen, että me ollaan tehty kovasti duunia, että saatiin sen tänne. Ja kuten hän kertoi, että niin sen ura puhuu sen puolesta. Ja jos mä ajattelen seuraa ja niiden tulevaisuus, ja täällä on paljon junnu, joka mä ajattelen, tässä seurassa tulee paljon käyttöjä ja mun mielestä ei ole parempaa niin kuin mahdollisuus ja vaihtoehto kuin se, että meillä nuorille niin kuin on mahdollisuus treenata tämän tasoisella kaverin joka päivä ja se on semmoinen aina joka valmentaja, niin sä oot se valmentaja niin kuin treeneistä ole, mutta kun peli alkaa, se on niin kuin kaikkien pelaajien käsissä ja mun mielestä meillä puutui semmoinen johtava tyyppi siellä kentällä ja mikä mä kutsun niin pelivalmentajana, että kun se on pelaaja siellä kentällä, pystyy antaa ohjeet, että se on se joka ohjaa. Ja mun mielestä Julian sopisi erittäin hyvin siihen rooliin. Mä olin juuri kysymässä, että minkälaisen roolin sä oot suunnitellut häntä, mutta se tulikin vastattua siinä. Etsiikö Inter joukkueeseen Sevki vielä pelaajia? Joo, kyllä me ollaan etsimässä ja me ollaan kartalla koko ajan, katsotaan mitä siellä tapahtuu. Että se on ihan selvä, että me tarvitaan puolustajia ja kaikkien lisäksi Arttu, meidän nuori poika ja toppari, niin vähän loukantui viime viikolla, vissiin joutui leikkaukseen ja se tarkoittaa, että tällä hetkellä ei niin sanotusti toppareita meillä ei ole yhtään ja sitä haetaan, mutta tilanne on kartalla ja totta kai mä haluan mahdollisimman nopeasti tuohon joukkueeseen, mutta en mä lähde niin panikoimaan tuosta, että me ollaan puhuttu koko ajan ja katsotaan kaikki vaihtoehdot ja nyt on vaan se, että pitää olla kärsivällinen ja kaikki tietää, että siirtoikkuna on vielä 5-6 päivää auki ja sitten sen jälkeen niitä vaihtoehtoja tulee lisää. Ja kuten todettiin, niin Suomen Cup alkaa ensi viikolla. Millaisia odotuksia sinulla on juuri siinä kilpailussa? No mä pääsin aika pitkällä suht pitkällä PK kanssa viime vuonna, että kyllä se on semmoinen karsinta, semmoisia sarja, mikä haluaa voittaa ja Suomen Cup on aina Suomen Cup ja mä näen, että se on yksi lyhkäisempi tie eurokentille ja totta kai mä haluan päästä mahdollisimman pitkään ja jopa finaaliin ja sitten finaalissa on vaan se, että voi tapahtua mitä vaan, mutta erittäin mielenkiintoinen ja totta kai mä panostan ihan täysillisesti. Okei, tässä kohtaa niin me annetaan mediaväelle ja asiantuntijoille vapaus tehdä kysymyksiä, olkaa hyvä. Julian, your career has been, of course, wonderful, and you are, I believe so, that you are a very good player, of course. But somebody can think about that way, that what's the main reason that you are here now, because the Finnish league is not so big league as you have before played in your career. The main reason is simple, is I'm a football player and I'm happy when I'm playing. So Shefki gave me the opportunity and the reason when I came here and the club as well, because you know this club don't have to be shy about. I go in many countries and I saw many clubs with many facilities, and this club is really good of facilities, really good of everything. We've got everything to perform on the pitch. So I came here because I want to play, and you know I'm here to learn as well. You know, I think you learn until after your career, during your career. So I'm here to learn different country, different football, different culture. I went to Turkey, England, Spain. So I'm here to do that, to play football. You know, that's my life, and that's why I'm good at it. Yeah. And what about your injuries in recent times? Are you totally fit now? And what about before in Scotland? Some problems there, or? Yeah, I wasn't injured in Scotland, so my last injury lasts 2.5 years. Okay. So I wasn't injured. Okay. So I'm totally fit, don't worry. Oh,
Okay. Yeah. Thank you. Lisäkysymyksiä. Laittaa ihan suora tuosta tuo kysymys. Mulla vähän häiritsee, että tämä pelaaja ei ole täällä, koska hän on loukkaantuneena. Tämä pelaaja on täällä, koska sillä on kokemusta. No, kun mä sanoin aikaisemmin, me halutaan kehittää tämä meidän junioripuolia ja parempaa pelaaja ei voi saada tätä. Ja tämä mun mielestä on erittäin iso asia, ei pelkää se Inter, vaan koko Suomen veikkausliigassa. Tämän kaltaisia pelaajia ei tule mahdollisuuksia saada joka päivä ja nähdä kentällä. Että mun mielestä tässä pitää tuoda esiin, niin kuin kaveri sanoi, että hän on tullut pelaamaan. Se, että aika usein tulee tämmöinen kysymys tämän kaltaisia pelaajia, että miksi Suomessa? Jokaisen maassa pääsarjataso on aina pääsarjataso. Ja tämän kaltaisia kavereita, jotka on pelannut huipputasolle, ne ei viitti lähteä niin kuin ihan mihin vaan ja jossain alempi sarjasta. Vaikka varmasti on saanut parempaa tuloja ja kaikki, mutta mä sanon, että mä oon puhunut sen kanssa pitkään ja tiedän minkälainen kaveri on. Että jos olisi loukkaantunut, sillä on semmoisia rekordi tai niin kuin, taas sen takana, niin en mä tuo sitä tänne. Lisää kysymyksiä. You told us that you are here also that reason that you trust Sepki, of course. He's your coach now. Tell me a little bit about your relationship before. Do you know Sepki a long time or as long time ago or something like that or? Yes, I know Shefki from my agent, you know, and they've got some good relationship. But the thing is, before I came anywhere, I need to talk to the coach because to know if we have the good feeling, the same feeling and the same vision of football. And we talked to each other nearly 40 minutes, 45 minutes to talk about football, to talk about men's, because football is men's as well. And we see the footballs and the life in the same way. So for me, you know, it wasn't when I talked to him was like straight away I want to play for him, and I'm his player. He's the coach, but I'm his player, and I'm here to learn from him and to learn his past as well because he was a football player. I think people forget, but he was a great player in Premier League, so and Championship as well. So I need to learn from that and from the staff as well. I think the staff have the quality as well, you know. So I'm here for that. Yes, of course, Real Madrid is that kind of club that it's glorious, it's huge club, of course, and you have been there. Tell me a little bit about your impressions and your memories about that time when you were there. Yeah, it's a big club. It's the biggest club in the world, you know. But I'm not that agree. Barcelona is bigger. Yeah, it depends your point of view. You know, my kids will be agree with you. But the thing is, yeah, it depends. You know, everybody think it's a big club, but in changing room is like all changing room. You know, the people laugh, people jokes. But the thing is, I learned from them is the winning mentality. They win already everything, Champions League, World Cup, everything. But on the pitch, they're here to win. And even if they play Almeria, like the last team in the championship, they want to win. And I learned from them. So they already win everything, but they still want winning. And I think that's all football players need to have, a winning mentality. So we on the pitch training, we want to win. And when you have this culture, after it's going to be, I think, easier on the pitch. Yes, I don't know if it's so that I remember it right, but when you played in France national team, you had that time number 10 shirt, and it's Zinedine Zidane shirt also. Yeah. What do you say about that? Because it's that kind of number that it doesn't give every player, of course. Yeah, I know, but the thing is, it wasn't my choice, you know. But you know, that's why I think the young players now they're different than when we was young. So when I was young and I played for national team, I don't have the choice. So nobody want to take the number 10, but I was the youngest, so they give to me. Okay. They don't care about if I feel good, bad. They give to me and say, Julian, shut up, take the shirt.
But it was good, you know, because I can keep it on my storage and have the number 10 like just after Zidane. So it's a good memory and it's good for my kids. Okay, what's this story? Because you have played also with France and Martinique national teams. It's not normal that you can play 2 national teams. Yeah, in a rule, Tell me a little bit about that story. Yeah, in the FIFA rule is normal. You can, because Martinique is not a FIFA team, so you can play. Yeah, you can play for France and for Martinique. But the thing is, France is where I was born, but Martinique is where is my backside. So for me, it's like I'm proud to play for Martinique, even if it's not a FIFA team, because it's more like it's my culture. It's you know, it's really it come from really far, because we were slave before, and that's why we've got a real identity. And I play for them because we love football, and in this island people love football as well. So I play for them and make my dad proud, because my dad live in the island as well. So that's more the heart playing than other things. Sefki, kerro, se nyt ei ollut tarkoitus mitenkään tosiaan vähätellä sitä, että hän on täällä Suomen liigassa vaan oli ikään kuin toimittajana pakko kysyä, tiedäks tämäkin kysymys, mutta mites niin kerro vähän siitä, että tämmöisiä pelaajia ei tosiaan ihan joka päivä Suomeen tuoda, niin suhteella tämä kuitenkin onnistui. Kerro vähän sitä taustaa. No totta kai, että mä sanon, että tämä on mulle ensimmäinen mahdollisuus valmentajana, niin on semmoisessa joukkueessa, joka voi tuoda niitä. Ja varmaan te tiedätte monet, mulla on aikaisemmin sekä Honkas että PK:ssa niin semmoisia kontakteja pystyy tuomaan pelaajia, mutta resurssit ei riittänyt siihen. Ja nyt on Giuliano täällä, ja kuten sanoin, varmaan se on aina, kun sä tuodut uuden pelaajan, että sä saat semmoista pelaajia niin joukkueen niin pukukoopissa, on semmoinen fiilis, no kuka tää äijä on ja mistä on tullut ja mitä toi vie mun paikat, mutta se on ollut ihan päinvastoin niin meidän pukukoopissa, että se on nostanut niin hirveän niin joukkueen fiilistä. Ja mun mielestä se asenne, mikä täällä kaverilla on, ei monta löyty. Ja mä puhuin sen kanssa tosi monta kertaa ja pitkiä puhelusoitoja, mutta just se, että hän tuli tänne, se tuo 2 lapsen kanssa, kun se vaimo on jossain työreissussa, että se kertoo sen asennesta ja kun mä sanoin, niin se on semmoinen jätkä, jokainen pelaaja haluaa juttelee, ja mun mielestä oli hieno juttu, että Petros, vaikka se on 32, se tuli ja sanoi mulle toisena päivänä, vaikka mä oon vanha, mutta silti mä haluan kysellä siitä, että mitä, koska mä sanoin, että me voidaan puhua koko päivä ja koko illan, mutta se, että sulla on tommonen kaveri, joka treenaat sen kanssa joka päivä, ja kuten sanoitte, ja hän sanoi, että hän on pelannut kuin maailman huippupelaajien joukkueessa, ja hän on ollut siellä mukana, niin se on kokemus, mitä millä rahalla ei saa. Että mä oon erittäin tyytyväinen, että hän on täällä mukana. Kysymyksiä? Eli kentällä kentällä, niin millä tavalla niin kuin haluat käyttää Juliania? Millainen rooli kentällä häntä tulee olemaan? No totta kai sillä on normaali rooli kuin kaikille muille pelaajille, mutta se, että hän on niin kokenut ja nähnyt ja pelannut niin huipputasoin paljon kavereiden kanssa, niin se kokemus tuo niin sitä niin se on vaikea niin tietyt asiat, niin vaikka sä puhut niin pelaajalle, mutta se on tietyt asiat on vaikea coachata. Että hän niin se rooli siihen tulee niin kokemuksen kautta ja tässä missä niin hänellä on ollut erittäin tärkeä rooli siihen, että se näkee pelissä, se pystyy ohjaamaan ja pystyy puhumaan, että se, mistä mun mielestä niin viime vuonna meillä puuttui, se oli semmoinen leadership, että kyllä mä uskon, että Julian jo heti pari päivää ollut treenissä ja huomaa heti, että puhuu ja ohjaa pelaajia, niin se on se, mitä se on iso rooli, niin kun se on kentällä. Lisäkysymyksiä? Onko muuten kapteenista selvillä seuraavaan kauteen?
Ei ole, meillä on pitkä aika vielä siihen, että tällä hetkellä se on keskittynyt kaikki siihen treeniin ja kapteenit sit lasketaan lähempänä kauden alkuun.